onks arvanneet, että tulen täältä? No niin, hyvät klasulaiset, tiedättekö, mikä opettaa? No lukio, etenkin klasu. Täällä on opettajilla taskuissaan muutama satu. Toimivat ne oppimateriaaleina, toisinaan myös avien painajaisina. Lukioita monta on, klasu niistä verraton. Monimuotoinen kuin sademetsä. Opettajat taidokkaita senkin eestä. Lukiot muut voit unohtaa, klasu sulle kaiken antaa. Rehtorikin täällä kaikista oivin, muut häviävät vaikka yrittävät kaikin voimin. Sykissä eliitit elottomimpia, luostiksessa lurjukset luikeroisimpia. Puolalassa pölistään pelkästään nuoteista, ja norssia nyt kukaan ei muista. Tämä pieni biomimme, jossa parhaat abiturientit luomme. Unohda siis lukio toinen, onhan klasu aikamoinen. Lähtekäämme siis tarkastelemaan tämän ekosysteemimme uranuurtajien ruohonjuuritasolla. Uranuurtajat ovat siis opettajia. Liikutaan vaaravyöhykkeellä. Oppilas asettaa itsensä hengen vaaraan. Hän aikoo kysyä apua. Ja opettajalta. Katsokaa. Hei Jaani. Jep. Ai vittu, kun sun teille. Ota mahan lasit. Se on B-osan tehtävä. No sitä on hyvä miettiä. Tää mun rakas kollega sanoo, että se on ne herkkupala. Tämä on kyllä paskin neuvo. Tälle opettajalle vuorokausirytmi on ehdoton. Siitä poikkeaminen voi aiheuttaa tuhoa koko yhteisölle. Sori, mä myös. Mikäs on syy tällä kertaa? Hyvä, jos tämä siili ei olisi koskaan myöhässä. Niinpä just! Siili tuo harvinainen, kameralle kaapatkaa se.
Älkää tuoko noin lähellä. Ei noin lähellä. Älkää tuoko. Ei. Myös toinen uurtajistamme on hyvin tarkka. Tälle yksilölle on erittäin tärkeää pitää reviiri puhtaana. Sä sit vois laittaa toi kartta. Ja te muut katsotte salia. No niin, se onko semmonen juttu, että sä annat sen takia. Miks? Minä olen teidän lukemattomia kertoja kertoa, että minun luokassani ei pidetä ulkotakkeja. Sen verran epäsivistynyt tasakki on. Tämä on... Tämä reviiri on oivan sulva paikka, sillä reviirin omistaja lähtee usein seikkailuretkille. On siis hyvin harvinaista löytää itse uran uurtaja paikan päältä. Ei. Ei mikään oikein nyt tänään säväytä mua. Taitaa olla mulla vähän peukalla keskellä ja kämmentä näitten biisien kanssa tänään. Nyt ärsyttää niin paljon, että on pakko ottaa ketutuskarkkia.
reviiriä. Täällä kannattaa olla varovainen, sillä ruotsin humputukseen ihastuu nopeasti. Erityisesti jos on D-ruotsin opiskelija. Ai kouhee, tule alas sieltä! Oi ei se juttu, mikä mulla on tuo? Mä ajattelin, että jos sulla olisi jotain ruotsalaisia biisiehdotuksia, että jotain näette naapurien iloista humppaa. Ajattelin, että voisin avartaa oppilaiden musiikkimakua ja tätä. Ja tuoda jotain uutta säväystä tähän harmaaseen tammikuun. Presiis, ootas hetki. Totisesti Marimekko tässä ekosysteemissä elämän eliksiiri. Kolmoskerrosta on hyvä vaihto tänne neljänteen ja siellä ollaankin ahkeroimassa. Pitäneen sopeutua muuttuviin olosuhteisiin. Reija. Mitä? Mitä? Oi niin, oi niin! Niinpä se olikin! Sä olit vai sinä? Voi sinua kaitsu. Voi pörri. Hei, Fager! Sulla on näitä poissaoloja täällä, että katsotaanko ne yhdessä tän tunnin jälkeen? Joo, hyvä. Aivan mahtavaa. Siis, kerroinko mä sen tarinan, että pörri, siis ei meinannut, vaan hän oikeesti teki tällaisen jutun, että mä olin lähdössä töihin, me oltiin yhdessä vielä mökillä ja kauniina syysaamuna mä aukasen meidän parvekkeen oven ja pörri lähtee juoksemaan ja juoksemaan, häntä viuhuen, hän karkaa! Voi pörri, älä myös karkaile. Alright. Hei! Ai niin, juuri! Hei, eiköhän mennä. Noni, voidaan sitä aloittaa.
Kissani Pörri on aivan ehdoton slei. Niin, aivan. Mm-hmm. Kuten myös antiikin naiset, heidän ei tarvinnut opiskella yhtään mitään nykyään sanastoa. He olivat täydellisiä itsessään. Hyvä, just näin. Niin mulle meni vähän ohi, että mitä se slei tarkoittaakaan. Kuulin, että opettelette opiskelijoiden kieltä. Voitko joskus auttaa mua sille, että opiskelijat ymmärtää, mitä mä selitän taulun edessä? Joo, mulla on tällainen kaavio tehtynä. Se löytyy tuolta kurssikirjan sivulta. Mut tässähän lukee vaan slei. Sitäpä. Tuo paskin pörriäinen kaikkialle ennättää, vaan täältä hänet äidinkielen opettajat häätää. Kirjoitusvirheitä kuulemma sen vertaa, ettei alakertaan meinaa uskaltaa. Ei, mulla on teille tehty näitä istumajärjestys, ette te voi istua tolleen. Tuukaa nyt tänne katsomaan. Joo. Tohon ja tuonne. Tässä on tällainen aikaisempi vastaus kurssilta. Joo. Anna mä katon sen vielä. Joo. Ei. Aivan hirveetä. Aivan hirveetä sanovainta. Joo. Mitä tää on? Tää voisi jättää ihan kokonaan vaan pois. Joo. Tämä olisi lähtenyt YTL. Beena! Ei tiedä, olisiko tuo Aana jopa takaisin. Niin. No, eikö siinä jotain hyvääkin ollut? Tekstin täytyy olla eheä! Teitä aikaisemmin AB oli aivan järkyttävä määrä B:tä ja A:ta. Kaikki työ on tehty jo. Ei tässä enää auta mitään tehdä. Kyllä tässä tietää jo, että ketkä osaa, ketkä ei. Mutta älä jos on hyviä harjoituksia. Ja jos joku mietityttää, niin tulkaa vaan kysyä apua. Joo. Niinko, mä sovitin ton Britney Spearsin One More Time. Hit me, kaikki on nyrkkeilyä, säkin, joo, ja kaikki on nyrkkeilyä. Paitsi jos siellä on, hit baby, vauvoja, joo. Sieltä lentää rapetsilla vauvoja paljon, sinne laitteelle, joo. Mut mulla on impero, hei, me ollaan Mikaelin kirkko, sinne ei varmaan saa tartsia. Joku toinen ehkä. Okei, muita ideoita. Paljat jäävät pakko olla, koska ollaan maan tasalla ja sit on maadoittunut, on vaikuttavaa paljon silleen. Mut miten tää liittyy niinku suomalaisuuteen? Mä tiedän. Marjatta Kalevala. Otetaan sellaisia punaisia palloja. Ne on niinku puolukaita. Marjatta synnyttää, tiedätkö? Joo. Kalevalaa, sitä suomalaisuutta. Ja sitten otetaan stemmoja. Podiperkkaa silleen, että sieltä tulee Finlandia-hymni samalla, kun te laulatte sitä Hit me baby one more time. Joo. Mutta kuuletko tuon musiikin? On muuten aika hyvä biitti. Joo, mut laitetaanko me niitä kamoja niinku nytte? Mitä me tarvitaan siihen Marjaan? Niin, palloja. Palloja. Joo. Ja mun tarvitsee pistää Vilma-viesti tonne. Tää on kyllä erittäin hyvä biisi. Kyllä mä ehdin myöhemmin. Qui dit dette, te dit huissier. Lui dit assis dans la merde. Qui dit amour, dit l'égoïsme. Meikä hoitaa. Loistavaa tennistä! Kyllä se on mukavaa, kun yhteistyö toimii täällä, kuin muurahaispesässä. Hei! Kamera käy ja ääni käy! Eka siili, action!
Kamera käy. Ai niin. Ei sitä tarvii. Meidän opettajan on hyvä myös sopeutua. Se on ihan fine. Kun minä aukasin sen ulko-oven, niin hän lähtee juoksemaan! Ei vitsi, onko sun toi harvinainen poika? Tai eikö kuulosta ollenkaan kaitsu? Mä tajusin just. Ai onko se kaitsu? No eikö mä oon kaitsu? Ai niin! Hyvä heitto.